sakkia. Ihan mahtavaa. Teillä siellä Italiassa, missä te ootte oikein? Me ollaan Piemontessa. Joo. Piemontessa Canellin kaupungin vieressä. Mä voisin näyttää teille oikein. Me ollaan kaverin tai ystävien luona. Mä esittelen heidät pian. Joo. Ollaan, koska meidän oma keittiö on vielä täysin kesken ja käyttökelvoton, niin me lainataan kaverin keittiöitä, mutta näihin maisemiin on aika kiva tulla. No ihan ok. Pakko myöntää. Ei toi nyt marraskuista Kouvolaa voita, mutta... ei, mikä? Oho, mikä? Tämä on tehty matalammille, tämä on tehty italialaisille. Kaksi kollistajaa Suomesta kun tulee. Niin. Meillä on komia keittiöitä, katsokaa mikä liesi. Oho. Herra Jumala, että on hieno keittiö. On todella hieno. Ja sitten mä esittelen tästä saman tien. Tässä on, mä esittelen teille tässä meidän uudet Cooking Club-jäsenet, Maria Laura ja Gianmarco. Ja me saadaan nyt lainata heidän keittiö, mikä on aivan upea. Ja kiitos siitä. Grazie voi. Grazie voi. Ja sitten täytyy sanoa, täällä on tämä todistus Cooking Clubin jäsenyydestä. Joo, olen saanut Essun ja hienon lätkän siihen. Joo, kyllä. Aivan mahtavaa. Bellissimo. Bellissimo siinä. Siellä ollaan ihan valmiita. Kohta laittaa ruokaa oikein kunnolla. Joo, nyt me yllätykseksi laitetaan Rolfin ja Gianmarco tekemään tätä ruokaa, niin katsotaan miten heillä sujuu. Gianmarco paremminkin. Mä yritän tässä kääntää sitä. Joo, me tehdään yhdessä. Eikä, tästähän tulee ihan täydellistä kuulaa. Se on minuutteja kuule enää, niin päästään oikeasti touhuun. Jännittääkö? Jännittääkö mua vai? Niin. Ei, mua ei jännitä yhtään. Miksi mua jännittäisi? Tämä on kivaa. No niin, pitää olla. Hintaa on kuule vissypullossa. Tänään tullaan tekemään semmoista herkkua, että oksat pois. Just näin. Ihan mielettömän siistiä. Viino. Paljonko siellä? Joo, viinipullo saa avata. Eikö se ensimmäinen asia, kun aletaan kokkaamaan, niin avataan viinipullo? No, ammattilaisille me ei tehdä aina ihan silleen, koska muuten työpäivät menisivät pikkasen kuralle. Mutta sen takia on ehdottomasti kiva, että ei ole ammattilainen. Todellakin saa avata ja ottaa rennosti. Justiin. Täällä ei mitään turhaa otsan rypistelyä ole. No nyt se alkaa näyttää Rolfikin ammattilaiselle sieltä. Ei ole. Spriamo allora. Sì. Okay. Mikä viini teillä on? Sì, noi abbiamo meillä on toisenlainen viini. Meillä on Lange Chardonnay. Tota meille suositeltiin nyt sitten, koska sitä mitä teillä on, niin sitä ei löydy täältä. Täällä on vain paikallisia. Langen alueen Chardonnay. Ai. Siellä sitten on. Kohta on viinit lasissa ja alkaa kuule hurja kokkaus. Show! Mä oon niin onnellinen, että pääsen tekemään, koska Suomessa on nyt niin hieno oikeasti. Sienisesonki on tänä vuonna täydellinen. Mä en muista vuosikymmenen, että olisi ollut tämmöistä herkkutattia sienisesonkia. Ja nyt tulee suppilovahverot, alkaa tulla kovaa vauhtia jo. Ja siksi mä ajattelin, että tämä reseptikin olisi aika kiva, että jos eri puolilla Suomea porukka kokkaa ja sienestää, niin mä en tiedä, kuinka moni on itse kerännyt sienet. Mä sanoisin, että mun veikkaus on suomalaisista semmoinen 60-70% ainakin. Pankaa sinne chattiin, jos siellä on semmoinen, että kuka on itse käynyt keräämään. Veikkaa, että siellä on kyllä aika moni käynyt kerään. Sieltä alkaa nousta peukkua ihan hulluna. Sieltä on imuroitu mettät läpi. Siinä. Me otetaan täällä yhden pikku huikat tälle. Hei. Tämä on tosi kiva ja ihan mielettömän hienoa, että me saadaan näin paljon näitä meidän Cooking Clubin jäseniä tähän katselemaan tätä touhua. Onhan tämä nyt ihan huikea. Siellä varmaan suti jo kuule paikallaan. Joo. Tulee mustat jäljet parkettiin. Todellakin, olisi syytäkin. Mä en valitettavasti pysty italiaksi sitä kurssia vetämään. Mulla on Duolingo sen verran huonossa kunnossa. Mamma mia che un vino buono. Oho, sieltähän tuli. Sieltä se tuli.
On muuten oikeasti hyvä valkkari. Mä en ole mikään valkkarimies, mutta tää on hyvä valkkari. Tuli joka vinille oikea tilanne. Oh. Ja miltä siellä näyttää meidän linjoilla? Alkaako siellä olemaan porukka kasassa? Joo. Jees, pari minuuttia vielä siellä kärsimättömät, niin odotellaan, että saadaan kaikki kehiin. Niin, saadaan ihmiset kukaan ja ne sitten rannalle roikuttamaan. Just niin. Niin. Non ho capito se siamo già in... Sì, già siamo, però devi aspettare 2 Che minuti. collega tu? Sì. Sì, sì, sta facendo la chiamata. Ok. Mä yritän katsoa, täällä on jo kyllä Jaana ja Sami, moro! No niin, siellä Lapissa. Niin. Joo. Siellä on taisteltu porojen kanssa tänään kuulemma, että on saatu finferlit kerättyä, eli kantarellit. Ei se ole mitään helppoa. Joo. Mutta tänään siis tämän päivän resepti tulee olemaan tosi simppeli muutenkin. Me tarvitaan lähinnä siihen kattila tietysti pastaa varten, pastavettä varten, joku pannu tai kasari, tai sitten mulla on tämmöinen ihan törkeen hieno oikeasti Steely-sarjan syvä, missä on hyvä tehdä risotot ja pasta. Sitten tietysti hyvä työlauta, vähän raastia. Sulla on samat vehkeet siellä, totta kai. En mä tiedä, miksi mulla on samat vehkeet. On ihan älyttömän hyvä oikeasti pastan valmistukseen. Ihan parhaita siellä. Italialaiset on kateellisia, en ole nähnyt noin hienoja vehkeitä missään. Ei, kun me jätetään nämä tähän Gianmarcolle ja Maria Lauralle sitten, niin he saa sitten kunnon vehkeet kanssa. Se on just. Ja sitten muutama pikku kulho tietysti, missä voidaan sitten vähän keltuaista ja valkuaista erotella. Ja mutta hyvin simppelit vehkeet. Et kokkaushan ei ole sinänsä aina välineurheilu, mutta se mitä hankkii, niin kannattaa olla tosi hyvää laatua. Ja silloin ne menee sukupolvelta toisellekin ihan kuule kevyesti. Et sinne ei hirveästi enempää tarvita. All right, alkaako meillä olemaan siellä jengi linjoille? Pikkuhiljaa. Waiting for everyone. Yes, I know. It's a routine to wait people that enter in the... Yes. Vielä odotellaan. Siellä on vielä sieni mettässä kuulemma. Sieniä, niin, odotellaan, että saadaan kaikki. The forest looking for the... Kananmuna? Joo. Toi on auki. Joo. Tää ei ole. On vahvemmat. Okei. Voi laittaa sitä. Joo. Ja näin ei ole auki. Mä oon kerännyt varmaan 30 kiloa tatteja tänään. Tuossa valkoiset. Kyllä. Mullahan olisi mennyt oheva sienne koira, joka on ihan käskystä käynyt hakemassa. Tämä on sinänsä ollut helppoa. Viiteltiin eilen täällä kavereiden kanssa täällä Italiassa, kun me ollaan nyt täällä tryffelialueella, kun täällä alkaa tryffelikausi pian, tuossa lokakuussa, niin päästäisiin vähän katselemaan, hakemaankin niitä tryffeleitä koirien kanssa. Niin täällä on Gianmarcolla, just hänellä on tuttu, joka sitä hommaa tekee, ja se on aika semmoista salaista hommaa, ne ei paljon kerro ja näytä, mistä niitä tryffeleitä sitten löytyy, mutta jos oikein hyvät suhteet on, niin voi päästä näkemään. Katsotaan, miten käy. Se on niin iso elinkeino kumminkin siellä, että vähän niin kuin samalla, että mistä sä löysit on tattisalli, niin ei sitä kerrota. Ei, just näin. En minä ainakaan kerro, että keskuspuistossa on ihan loistavat siitä suoraan klubilta, kun mennään 300 metriä eteenpäin, mutta joo, ei pitää olla ehdottomasti. Se olisi hieno kokemus. Joo, se olisi tosi kiva kokemus. Joo, ja sitten tehdä kotona kaikki ne tryffeliruuat ihan itse. Ai että kuule. Täytellä siellä tortelliinit, anjolotit anteeksi. Kyseisellä. Ja blinit. Ja anjolotti del blin, kyllä. Just niin. Ai. Brodo, mulle siellä liemessä kaikki. Eikö sä ole, Henkka, sähän olet ollut täällä joskus töissäkin vai? Olen ollut niin. La Cina del Torna Vento-nimisessä ravintolassa Treison kylässä. Yes. Se on ihan meidän lähellä. Treiso on meidän naapurikylä. Barbaresco ja Treiso, me ollaan Neivestä, niin me ollaan ihan naapureita. Kyllä, ja myöskin Trattoria Bolognassa olen ollut töissä semmoinen, mikä on taas sieltä, mistä tulee Braidan viini, niin siellä kylässä tämmöinen klassi. Siellä on ollut jonkun aikaa töissä. Udeja, kyllä. Sä tunnet seuraavaksi hyvin.
No niin, Tämä on video. aloitellaanko? Okei. Are we ready to rock? Ollaanko siellä linjoilla ja aivan valmiina? Mhm. Sieltä tulee peukkua, hyvä mennä vaan. Keltaista peukkua tulee. Teams huutaa Hoosiannaa siellä. Niin. You can be first. You are the chef here now. Yes, Yes. just the voice of the kitchen. Ja vielä siellä Matti Myöhäiset vielä kömpii linjoille, niin Okei. vielä joudutaan hetki odotella. Okei. Meillä on kaikki kyllä aika valmiin näköistä tässä. Marta vaan saadaan kaikki. Joo. Kaikki on ihan valmisteilla. Ei Meillä ole on noin, kohta ei ole noin kiiltävä pannu, kun päästä kunnolla käristä. Joo, tämä on käyttämätön Ai. meille tänne vähän tätä showta varten, mutta on näitä meillä jo kotonakin tässä jostakin syystä. Ammattilaiset. Poi la metto su Instagram. Sì. No, ihan huippulaatu. Näillä mä kokkaan mun ravintolossakin näillä ihan samoilla kamoilla. Ja voin sanoa, että ei ne mitään nättiä kohtelua aina siellä saa ja silti kestää. Että ei kyllä yhtään hassumpaa. Joo, Laatu. nättikohtelu ravintolakeittiössä pannuille niin näkee harvoin. Joo, ei, se on vähän erilaista kolistelua se, mutta niin, se on, siksi pitää olla pro-vehkeet, ne kestää. Just niin. Ammattilaisilla ammattilaisten vehkeet. Niin. Sì, con questi oggetti. Mä katson tästä samalla, kun mä näen vähän tästä nimiä, että ketä kaikkea täällä on. Täällä on tuttu ihmisiä. On täällä tuttuja ihmisiä. On varmasti. Joo, moikka Mia. Ciao. Logo. Sì, però veramente. Kyllä nyt pitää muutama tuppua. Sì, alcune persone che hanno questi e poi dicono vengono. All right, hei. Nyt on tervetuloa Heirollin Cooking Clubin pikkuselle ekskursiolle. Eli tehdään tämmöinen sienipasta, mihin tulee myöskin guancialea, mikä on tavallaan possun leukaa, ilmakuivattua. Osalla se on varmasti pekonia, mä laitoin siihen reseptiin, että pekoni käy myös. Ja sen takia, että Suomesta ei guancialea ihan joka paikasta valitettavasti saa. Ja tämä resepti on semmoinen, että nyt sienisesonkin on ihan hullun hieno. Jos on käynyt mettässä ja kaikki miettii, että mitä me siitä tehdään niistä sienistä, niin tässä on nyt yksi hyvä, semmoinen aika nopea, mutta erittäin hyvä versio. Tämä musta kunnioittaa hyvin italialaisia ruokaperinteitä ja tämä kunnioittaa suomalaisia ruokaperinteitä. Ja sitten muistakaa kilpailu, hieno Heirollin Cooking Club -messu ja vähän nimmarilla jaossa, eli ottakaa kuva tästä lähetyksestä, tägätkää siihen Heirolli ja postatkaa se. Ohjeethan tuli teille aikaisemmin, voitte katsoa vielä siitä hashtagin ja muut systeemit. Tämän lähetyksen aikana niin sitten voittajalle suoraan ilmoitetaan lähetyksen jälkeen henkilökohtaisesti. Mut hei, ragazzi, are you ready? Yes, Si. ready, pronti. Pronti? All right. Sitten hei, aloitellaan. Me tosiaan tehdään tämmöinen aika nopea, hyvä sienipasta. Onneksi meillä ei ole kiire nyt silti mihinkään, muuta kuin nälkä vähän närppii, mutta aloitetaan siitä, että leikataan kevätsipulia ja nämä parret laitetaan johonkin sivuun, eli ne lisätään vasta myöhemmin tänne joukkoon. Kevätsipulin varret. Tuosta vaan kevätsipulit halki kaikki ja sitten nämä varret hienonnetaan vain, laitetaan sivuun. Ja ei tarvitse olla mitään semmoista superhienoa, mutta pikkasen hienonnetaan vaan. Siitä vaan, veitsi käymään. Siellä ollaan ihmeissä, että Täällä on valmistettu jo. ai teillä on, eikä. Okay. Mä tiedän etukäteen, kato mitä tähän kuuluu. Täällä on ollut semmoinen pieni apulainen. Se on todella hyvä homma, mutta jos siellä kotona joku, niin leikataan vaan ne sivuun tuohon noin.
Ja sitten leikataan myöskin nämä toiset päät, nämä vähän niin kuin sipulimaiset päät, hienonnetaan ne myös. On muuten hemmetin hyvä ja terävä veitsi. Pakko sanoa. Että, kyllä kelpaa. Noin. Sitten myöskin valkosipulia. Mä hienonna tuohon pari kynttä. Ihan vaan tosi ohuesti. Yes. No hei, kommenttikenttä myös siellä Teamsissa, että jos jollain on jotain technical problem tai ei jostain saa selvää, niin meillä on täällä mahtavat moderaattorit, jotka pystyy sitten jeesaamaan, jos tulee jotain kinkkisiä kysymyksiä kuin raaka-aineen suhteen vaikka. Noin, valkosipulit on hienonnettu siihen, yes. Mulla on Heirolin tämmöinen kokkiveitsi. Rolfi osaa varmaan kertoa tästä ihan niin kuin juurta jaksaan, ihan kaikki tekniset tiedot. Oi, sulla on tämä meidän Damaskusveitsi vai? Ei, tämä on Albera. Ai se on Albera, okei. No siinä on vähän samannäköinen kahva ja samaa puuta, olivipuuta. Se on erinomaisen hyvälaatuinen veitsi saksalaista veitsiterästä, jossa on mukava, käteensopiva olivipuukahva. Eli ei ole konepesun kestävää, niin kuin ei veitset koskaan kuulu konepesuun. Hyvä veitsi, kiva käyttää, just semmoinen hyvä hintalaatusuhde. Joo. Meillä on vielä tämä, mä näytän tämän vielä äkkiä, mä en tiedä näkeekö tässä kukaan, mutta tämä meidän, tämä on käytetty nyt, tämä Damaskusveitsi, tämä on uusi. Tässä on 73 kerrosta terästä ja tämä on myöskin olivipuukahvalla ja näin ihan viimeisten päällä, mutta tämä on sitten semmoinen niinku sen veitsen, mitä ei tarvitse enää koskaan enemmän saada uusia, niin toi olisi sellainen. Se on just näin. Ei, hieno, nämä on todella hyviä veitsi. Sitten seuraavaksi voitaisiin vähän hienontaa vielä guancialea jo valmiiksi. Eli guanciale on tosiaan tämä pippuroitu possun poski. Ja tämä on se, mitä carbonaraan siis aidosti käytetään. Eli kun puhutaan carbonara-pastasta, niin tämä on se the thing. Ja tässähän se rasva ja se pippuri on koko se homma. Se on niin kuin se jutun juoni. Eli tästä vaan hienonnetaan. Ja tämä nyt on superhyvä laatusta, kyllä tämä guanciale, pakko myöntää. Joskus tämä on vähän semmoista sitkaampaa, kovempaa, mutta tämä on nyt jotain aivan pro-versiota. Niin suikaloidaan vaan, niin sitä ei tarvitse laittaa mitenkään kilotolkulla. Tässä on niin älyttömän hieno ja paljon makua, että ihan paljon pienempikin määrä riittää, niin tämä maustaa kyllä koko ruoan tosi hienosti. Noin. Nyt meillä on guancialekin pilkottu tuohon työlaudalle. Ja nyt voitaisiin sitten tehdä semmoinen homma, että me tullaan saustaa tämä kevyesti keltuaisella parmesaanilla tämä pasta. Niin rikotaan tuosta, laitetaan nyt vaikka 4 munaa ja erotellaan keltuaiset niistä. Eli rikotaan kananmunat kulhoon. Noin. Taikka 4 munaa suunnilleen. Eli tämä antaa sitten tämä saustaa tavallaan tämän pastan sitten. Me saadaan nää tästä. Noin. Sitten täältä vaan keltuaiset. Monta tapaa mä aina tälleen vaan nää tästä erottelen. Noin toiseen kulhoon. Ja tosiaan tämän idea on se, että me ei tehdä mitään munakokkelia tästä. Vaan idea on se, että tämä keltuainen tää tuo semmoista herkullisuutta ja vähän sitoo tavallaan sitä pastaa. Sitten tää lisätään ihan loppuvaiheessa vasta joukkoon. Noin. Ne on siellä. Ja sitten raastetaan parmesaania tai lisätään tuonne keltuaisten joukkoon. Tästä vaan hyvää parmesaania. Ja pastoissa aina kannattaa käyttää mahdollisimman hyvää ikääntynyttä parmesaania. Niin silloin siitä ei tule sellainen venyvä siitä lopputuloksesta. Sitten jos käyttää vähän nuorempaa, niin maussi on vika, mutta sitten siitä lopputuloksesta voi tulla vähän semmoinen niin kuin venyvä ja vanu. Yes. Sitten aletaan vähän paisteluhommia. Eli laitetaan tänne guancialet vaan tänne kattilaan niin saadaan, tai pannulle, niin saadaan näistä semmoista ihanaa rapeeta. Sinne vaan. Noin. Eikä tarvitse odottaa, että se on lämmin se pannu. Eli aina kun paistaa tämmöistä rasvasta asiaa, olkoon se sitten pekoni tai guanciale tai ankarinta,
niin se voidaan hyvin laittaa jo tuonne tuommoiseen kädenlämpöiseen pannuun. Silloin me saadaan mahdollisimman hyvin sitä rasvaa ulos. Noin. Täällä on hyvä tirinä. Kaasu liettäisi. Löytyykö kaasuhana siellä Italian? Löytyy just ja just. Yes. Aivan mahtavaa. Noin. Ja sitten tosiaan samaan aikaan voidaan täällä kotikeittiössäkin niin laittaa pastavesi jo vähän kiehumaan. Vähän kovemmalle tuosta noin, koska tämä on pastan teko on semmoista, että tapahtuu asioita aika paljon aina ristikkäin, niin saadaan se valmiiksi tuohon pulppuun. Ai että, minkä näköinen guancia oli. Tästä tulee ihan tämmöistä läpikuultavaa. Tää on niinku, nyt on semmoista oikeasti tavaraa, että meikäläisillä pyörii sukatkin jalassa. Pitikö ton guanciale ihan niinku sulaa tonne? Joo, siis ei se kokonaan, mutta tälle muuttuu vähän läpikuultavaksi. Justiin. Vaan. Aivan todella upean näköistä. Noin. Yes. Ja paistellaan ihan hetki siinä. Toivottavasti kotikeittiöt on siellä jo, olette vielä ihan kyydissä. Onneksi siellä on vielä hirveän pitkälle päästy, niin ei ole mitään suurta hätää. Sitten kun saadaan vähän sitä guancia, lähteekö teillä rasvoja siellä juoksemaan vähän ulos? Pikkuhiljaa. Noin. Hyvältä näyttää. Onko siellä kaikki ok? Jes, kaikki ok. Onko siellä kotikeittiössä kaikki ok? Peukkua nousee ylös, aivan loistavaa. Nyt sieltä tulee tosi paljon rasvaa tästä guancialesta, mikä on hyvä asia. Ja sitten kun se rasva on saatu siitä kohtuullisen hyvin ulos, niin voidaan lisätä sinne tämä sipuli tähän. Okay, let it be. Yeah. Niin. So that it please comes out. But we use, okay, that's the taste. Yeah. Okay, siis let's try again, okay, no? Basically, it's fine. Noin. It seems okay, no? Joo. Ja sitten voidaan laittaa sinne myös se valkosipuli. Ja tässä ei ole mikään hätä. Then we are, okay. You are not in trouble there in Italy. No, we are enjoying. Noin. Yes. Ja sitten, kun siellä on sipulit ja nuo kaikki, niin voidaan laittaa kantarellit myös siihen. Siis pitikö tämä sipulikin laittaa, tämä kevätsipuli? Joo, kevätsipuli sinne ja valkosipuli sinne. Joo. Ja sitten pannaan sinne vähän vielä noita sieniä. Onion roast salt. Okay. Just let it be. This is a good pan. Very good pan. Very good Mikä se pan. on kantarelli italiaksi? Finferli. Finferli. Finperli. Finferli. Se on niinku suomalainen ferli. With accent on e. Yeah. Perli. Finferli. Finferli. Pienet tosiaan, jos on pieniä, ei tarvitse mitään, sinne vaan kattilaa. Ja jos on semmoisia kunnon sateenvarjon kokoisia, niin voi vaan vähän repiä niitä. Tutti dentro. Ja sitten sienet sinne vaan, finperli. Vado. Finferli, siis. Noin. Eli tämän näköistä. Kevätsipuli. Ja sitten sienet. C'è un buon profumo. Joo. Joo. Savua vai? Fumo. Profumo. Profumo, buon profumo. Hyvä tuoksu. Joo. Buon profumo. Buon profumo. Si. Ja nyt ne saa kiehua tässä. Niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin kun on ollut sateista vaikka Suomessa, niin sienissä on vähän enemmän nestettä. Se ei haittaa mitään. Tämä saa rauhassa kiehua tässä.
Ja nyt pannaan pasta kiehumaan. Jos on vähän kuivat sienet, niin lisätäänkö vettä tuohon vähän? Ei tarvi. Ei. Okei. Se on hyvä, että se pysyisi aika kuivana. Ei vaan sit paista liian kovalla sitä. Sivuun sit. Sitten avataan pastapaketti italialaisesti. Näin. Un po' più di metà. Oh, ok. Sitten tosiaan Faccio metà. No, pastavesi suolattu. tutto. Pastavesi suolattu. On suolattu. Hyvä, laitetaan pasta sitten kiehumaan. Ja pastan keittoajasta sen verran, että aina kannattaa noudattaa paketin ohjeita. Ne on yleensä testattu ihan sairaan hyvin. Ne tietää, että paljon siellä kauan No, senti. mulla on joku 10 minuuttia. Sì, però c'è scritto sul pacchetto. 8 meno 10 minuti. Non lo so io. Però col pacchetto lo Kiehumaan. Moi. Ok. Devo andare su. Yes. Mä tsekkaan, kun tottuura. Tää taitaa olla 10 minuuttia al dente, eli 17.32, yes. Noin. Tältä täällä nyt näyttää täällä kattilassa. Kaikki näette täällä näin. Jos teillä on oikeasti kuivat sienet, niin laittakaa vaan sitten lämpöä alas sen ajaksi, kun tuo pasta tuossa kiehuu, niin se on ihan pieni. Un po'. No, Noin. bene, metti un po' più piccolo il... Un po' più di fuoco. Sì. Meno. Meno fuoco. Miten siellä menee? No, mä tulin katsomaan, että aika hyvin kyllä pojat pärjää. Oikeesti? Joo, täytyy kaasu vähän laittaa pienemmälle, mutta muuten kaikki tosi hyvin. Herran Jumala, hyvä, että siellä on joku esiliina vähän katsomassa, että Ja tuoksu on ihan mieletön. on. Se on toi kantarelli, guanciale, se tuoksu on oikeasti ihan sairaan hieno. Oh. Ja nyt tässä vaiheessa, kun tämä pasta kiehuu, niin mä voisin kertoa lyhyesti. Tämä viinisuositus on ollut siis täältä Suomenmaalta, niin Piero Panin Soave Classico. Ja tämä on yksi mun lemppariviinejä Italiassa, semmoinen all round, todella laadukas, hyvä viini Veneto-alueelta, Soave-rypäleestä. Soave joskus Suomessa on vähän huonoa mainetta, kun täällä ei tuotu mitään kovin laadukkaita Soave-viinejä. Viime vuonna nämä on nostanut profiilia todella paljon. Ja tämä on semmoinen, olisiko se vähän jopa mausteinen pyöreä valkoviini, että tämä mikä ne ihan mega hapokas, minkä takia tämä menee hyvin tämmöisten niin kuin sieniruokien, jos halutaan sienitousteja esimerkiksi, tai sienilasagnea, tai sienipastaa, tai whatever, niin tämä menee todella hyvin tähän kaveriksi. Oi. Tämä oli parempi kuin mä muistin. Chin. Ei chin kaikille. Brindisi, niin kuin sanotaan. Brindisi. Kyllä. Si, brindisi. Chin. Alla salute. Salute, jesi. Ai etto, hyvä. Noin. Onko siellä kotikeittiössä kaikilla kaikki ihan ok? Sienet on pannulla, pastat on kiehumassa, viinit on lasissa, niin poispäin. Kaikki ihan jees. Toivotaan. Sitten tässä vaiheessa voidaan vähän sekoittaa tätä juustoa ja kelpoaiset yhteen. Kulhossa. Noin. Ai että tästä tulee hyvä. Noin. Juusto ja kelpoista yhteen. Ja suolaa tämä annos vaatii, mutta pippuria tai paljon vaadi, jos käyttää guancialea, koska siinä on niin isosti pippuria siinä pinnassa. Ei kannata ihan kunnolla suolalla nämä sienet. Noin. Pikku pyöräytys. Ja nyt mä katson, että mitä tää sanoo. Mitä tämä on syönyt. Sono le uova delle nostre galline. No, Oi.
Quello diciamo. Ah, sì, sono. No, Sono le uova delle nostre galline, Rolf. Devi dirglielo. Si. resepti. Hei, meillä on kananmunat Gianlucan ja Maria-Laura omista kanoista. Joka aamu tulee. Joo, ihan tuore tänä aamu saatu. Mulla ei ole, mutta kyllä tää silti näistä ihan hyvä tulee. Aika hieno. Noin. 3 eggs per day. Really? Yes. Oh, Every day. that's good. Hei, siis tämä kananmuna parmesani härdeli laitetaan tuohon kastikkeeseen vai? Ei vielä. Se Ei vielä. sekoitetaan keskenään, joo. Joo, hyvä. Mutta ei vielä. Ja sitten me voidaan tehdä semmoinen pikku temppu tässä. Kun meillä on tämä kananmuna parmesan seos, niin me voidaan ottaa nyt tätä pastan keitin lientä, 1 lusikallinen ja lisätä tähän keltuais parmesanin joukkoon. Ihan pikku luraus vaan täältä. Näin. Noin. Pannaan tämmönen sanotaan ehkä puoli desiä, sitten sekoitetaan keskenään. Tämä ei vielä kumminkaan täysin tässä lähde kypsymään, mutta saadaan se vähän lämpeämään sitten, kun kohta lisätään se tuonne joukkoon. Ja nyt alkaa meikäläisen sienet olla vihdoin täällä vähän niin kuin ruskistuneita. Ja näissä oli sen verran paljon vettä, että nyt tämä alkaa näyttää ihan aivan loistavalta. Ai että. Ja tuoksu on niin huumaava, että mä en oikein edes tiedä, että mikä voi olla tämän parempi. Ja nyt pastan keittoaika, meillä on sellainen 3 minuuttia suunnilleen jäljellä. Miten siellä kotona, onko kaikki kyydissä vielä? Just ollaan täällä kyydissä, joo. Pastassahan tärkeintä on, niin kuin italialaiset tietää, niin on se ihan se viimeistely. Siinä joko kaikki onnistuu tai sitten voi mennä pikkasen pieleen. Niin vaikka pastan teko on näennäisesti hirveän helppoa aina, niin merkityksellistä on se vaan, että miten ne asiat tehdään huolellisesti siinä ihan lopussa. Eli suomeksi pasta ei ole aivan ylikypsää tai se pasta sekoitetaan aina sinne kastikkeen tai makuaineiden joukkoon, eikä sille vaikka että pannaan sitä kastiketta vasta päälle. Nämä on ne ihan pikkuhommat, mitkä kaikkein eniten siellä ratkaisee. Noin. Katsotaan vähän millainen kypsyys täällä nyt. Voiko luottaa tähän paketin ohjeeseen? Yleensä voi luottaa. Sitten mä oon kuullut semmoiset, kun heittää spagetin seinään, niin tietää onko se kypsä, mutta musta tuntuu, että se on vähän semmoista legendaa kyllä. Kysypä mä en ihan luota, että semmoista oikeasti italialaiset tekis. Pieni hetki kysyn häneltä. Joo. Hanno detto che se l'ultimo spaghetto nel muro se rimane allora è giusto. C'entra, vero? Sì, è una so leggenda. Niinpä. Näin me Suomessa. Omat hampaat on hyvä mittari. Niinpä. Jos olette just nakannut sen pusillin sinne seinään, niin kaikki me joskus tehdään virheitä. Niistä opitaan, että ei se haittaa. Alright, meillä on 2 minuuttia enää pasta aikaa jäljellä. Niin nyt voidaan lisätä tänne sienten joukkoon nämä leikatut kevätsipulin varret. Ja näitä me ei siis haluta paistaa super pitkään. Eli tänne vaan kyytiin. Nämä antaa sen raikkautta, koska tässä on rasvainen guanciale, sitten tässä on tosi keltuainen, mikä on hyvin proteiinipitoista, parmesaania, paljon umamia. Se, että me saadaan vähän freshia makua tähän sienten joukkoon. Niin ihan vaan näin. Sitten katsotaan, mitä meidän pasta sanoo. Sen pitäisi alkaa olla aika lähellä. Vähän, 2 minuuttia varmaan menee vielä. Onko näin? Teillä on joku superkova. Mulla on aika loistavus. Mulla on ehkä 45 sekuntia, niin mulla on tää pasta. Un minuto. Un minuto. Un minuto, si. Mulla on sama. Noin. Sitten kotona, niin paras tapa, ottakaa mieluummin pastakauhalla se pasta tänne sienten joukkoon, niin saadaan vähän nestettä sinne. Tai jos siivilöitte, niin säästäkää ihan vähän sitä pastan keitin lientä. Se on tosi tärkeä osa tässä valmistelussa. Okei.
Nyt aletaan olla aika lähellä. Ja sitten vaan tosiaan kotonakin, niin täältä pasta. Ja sitten tänne jengiin vaan. Täältä vielä vähän. Sen verran, jos mä tässä saan vähän kertoa tästä paikasta, missä me ollaan, niin tällä hetkellä on nyt vendemia-aika, eli kerätään kaikki rypäleitä ja tehdään hyvää viiniä. Se on sadonkorjuu. Kyllä, se on ihan mahtavaa ja mihin vaan mennään, niin näkyy traktoreita, missä on kyydissä aika suuri määriä viinirypäleitä. Ja... Ai. Juu. Ja Ei voi olla parempaa. Tämä on Moscato viinirypäleitä. Se on ihan just otettu noista viinitilalta. Cristiano, nostri pronta. Hassumpaa. Joo, ja Quanta la pasta qua, eh? meidän pasta on nyt valmis. Niin, nyt sitten vaan pasta sinne joukkoon. Kevätsipulin joukkoon. Ja sienten joukkoon. Noin. Eikä siinä vielä kaikki. Sinne vaan just noin. Ja vähän pastan keitinlientä sinne, Rolfi tietää nämä jutut. Noin. Se tulee mukaan, kun on kauhan kanssa ottaa, niin sitten sekoitetaan kovin, eikö vaan? Joo, sitten sekoitetaan vähän, että ne menee sekaisin. Ja sitten sen jälkeen otetaan tämä keltuaisseos. Noin. Tässä vaiheessa kannattaa aina vähän vähentää lämpöä. Ja sitten vaan kaadetaan sinne vaan. Le mie galline saranno contente. Se on just näin. My chicken will be happy. Yes, very happy. Sitten vaan ihan vähän kevyesti sekoittaa miedon lämmöllä. Tämä keltuaine lähtee vähän saostumaan ja kypsymään tässä, mutta ei missään nimessä tarvitse mitenkään kattilan reunat mustana. Ja sitten maistellaan. Sitten Rolfi. Sitten maistellaan. Sekondi. Sä pikkasen lisää keitinvettä tänne meille. Pikkusuola vielä. No että. Okei. Assaggio. Mettiamo adesso. Noin. Pakko laittaa. Tehdään kunnolla kun tehdään, eikö niin? Noin. Nyt maistetaan vielä kerran. Maistellaan kanssa. No niin. Perfetto. Oi. Buonissimo. Aivan täydellinen. Vähän. Okei. Mä laittaisin ihan vähän nestettä nyt näiden miesten pastaan. Muuten se on tosi hyvä. Ihan tilkka nestettä. Niin sit... Yes. Mamma mia. Ihan vaan. Mamma mia. Con questo. Laita ihan vaan näin. Vähän. Not too much. No. Super. Okei. Sitten lautaselle vai? Sitten vaan lautaselle. Tyyli on vapaa, mutta pakollinen. Laita vielä kunnon kasan tuohon parmigianoa päälle. Ja ehkä leikkiä tuosta vielä. Ihan vähän vielä kevätsipulia. Niin. Tämä on oikeasti tosi nopea, kun tämän pastan kerran on tehnyt, niin seuraavan kerran tähän menee, kun lyö pastan melkein kiehumaan, niin sillä välin kerkee kaikki muut. Ei laitetaanko mitään pippuria tähän päällä? Ei tarvitse, kun siinä on se guanciale. Niin. Siinä on niin paljon pippuria, että ei välttämättä tarvii. Laita vaan vähän pasta näyttää tältä. Ja meidän pasta näyttää. Oi. Mekin laitetaan vähän vihreä. Mä vähän laitoin siihen vielä noin. Voi vitsi kun näkisit millaista pastaa siellä muilla on. Laittakaa niistäkin jotain kuvia sitten ja tägätkää Heirol, niin mäkin löytäisin ne. Tai vaikka Heirol Cooking Club
Niin mäkin pääsen näkemään, että millaisia porukkaa on tehnyt. Tärkeää on silti maku. Siellä maistellaan. Okei, Maistellaan ja kaikki, eikö niin? No nyt niin. maistellaan. Hyvä. Buonissima. Mamma mia.